Aion nyt aloittaa uuden keskustelun, mutta en halua käyttää tätä yleistä kanavaa, vaan haluan valita oman aiheen, joten lisään tästä kanavan. Jokainen, joka on tämän Abitti-tiimin jäsen, pystyy nyt seuraamaan keskustelua tässä LibreOffice-kanavassa. Aloitan tästä uuden keskustelun. Sain vastauksen heti ja vastaan, mutta käytän tällä kertaa tätä muotoiluvaihtoehtoa. Voi käyttää näitä kaikkia muotoiluvaihtoehtoja, kuten myöskin linkkejä. Halutessani voin liittää tiedoston. Voin liittää viimeisimmät käyttämäni, selata tämän tiimin tiedostoja, eli ne, jotka löytyvät täältä, tai sitten omalta OneDrive-kansiosta, tai lataan tietokoneelta. Kun olen valmis, napsautan tästä ja lähetän viestin. Jos haluan itse käyttää emojia, valitsen yhden täältä. Voin myös käyttää liikkuvan GIF-kuvan tai sitten tarran. Jos ollaan poistaa jonkun viestin, menen tähän valikkoon, kolmeen pisteen valikkoon ja poistan. Tämä viesti näkyy poistettuna. Jos haluan muokata, menen tähän valikkoon ja valitsen muokkaa. Ja lopuksi voin luoda tästä kokouksen videolla, joten voimme kuulla ja nähdä toisemme joko kameralla tai tietokoneen työpöydän. Omalta koneelta voin näyttää kansioita ja ohjelmia. Päätän kokouksen punaisella luurilla. Kun toinen vastapuoli aloittaa kokouksen, se näyttää tältä. Ja nyt näen toisen osapuolen työpöydän ja voin seurata, mitä hän tekee, ja voimme puhua samanaikaisesti.